Padelkunkusta Jari, terve! Ja nyt on aika ratkaista mysteeriä, mikä meitä on paljon mietityttänyt. Ja meillä asiakkaat kysyy hyvin säännöllisesti mailla, jossa on karhennettu pinta. Ja sitten mietitään sitä, että tuottaako sitä kierrettä vai ei. Edellisellä videollahan meillä oli jo mailla tuossa nyt, joka vähän haastoi esimerkiksi Immoa, että siellä oli Dupadelin Pollux ja Castori. Ja siinähän oli kirkas pinnote, missä oli Dupadelin semmoista DP-lokoa, mutta vain terävä reunan reijän poraus. Ja se taisi yllättää vähän se kierteen tuotto siellä mailassa. Menikö oikein? Joo, yllätti positiivisesti kyllä, että mailan pinta näytti siltä, että eihän tällä voi kierrettä saada, mutta kyllä ne reijät teki sen, että sai hyviä kierteitä sitä aikaa. Oliko Alpolla sama tuomio? Juu, kyllä. Perinteisesti Alpo on aika tämmönen niinku hiljainen tyyppi, mutta kyllä se sieltä irtoa ruvetaan tekemään. Mies osaa lyödä, mutta ei tarvitse aina niin paljon höpöttää. Mutta hei, tässä nyt miksi tämä video tehdään, niin allekirjoittanut on todella nyt päässyt tuollaisen pienen rakenteluvimmaan taas vaihteeksi. Ja nyt kun sitä puhutaan kierteen tuotosta, niin meillä on tässä nyt Varleni Borne Carbon Black 22, missä on käytännössä tämmönen heidän oma Hexatec karhennus, eli tuommoinen 6-kulmainen lievä kuvio. Tämä on yksi maila, mitä katsotaan, ja sitten samasta mailasta olen rakentanut itse, eli hioin pinnat auki kokonaan mailasta, ja NC-vasaralakalla maalasin tuon pinnan, ja laitoin sinne 4Onin Total Spinnin karhennuskidettä 2 kerroksella. Ja jos nyt Alpo antaa tuomion näitä 2 mailaa verrattuna, niin onko näissä nyt eroa karhennuksen suhteen? No onhan näissä valtava ero. Vähän tässä sinun prototyypissä, niin todennäköisesti pallo saa kyytiä niin sanotusti, eli tuntuu kyllä tosi karheelta. Kyllä, eli ero on siis merkittävä nyt. Ja tämä on se pointti tästä, että me nähdään näissä lyönneissä, että kun on 2 samaa mailaa, mutta ne on karhennettu eri tavalla, että tuleeko sillä ero? No sieltä taas sitten toinen kerho, mikä meillä on, niin siellä on Adidaksen Metal Bone 3.2, siinä on sen verran muutosta, tuo minun karhentama mailaversio niin on 3.1, mutta sama maila käytännössä hyvin pitkälle. Ja Immollekin sama kysymys, kun Adidaksessahan on tämmönen kanssa tämmönen, onko tää nyt kuusiokulmaa lähellä oleva karhennus. Tämähän kuuluu heidän tähän 3D-teippisarjaan varmasti. Ja nyt sitten vertaa tänne itse rakennettuun versioon, niin ero on kyllä niin kuin aika kova. Kyllä, huomattava erohan näissä on, että tää on tämmönen, ehkä tämmönen yläasteelta tuttu puukässästä tämmönen niinku hiemopaperi. Kyllä. Et kyllä tällä varmaan linnunpönttöjä saisi tylsitelty ihan hyvin, että tää on niinku oikeesti todella karheita pinta, että joo. Huomaa kyllä eron. Kyllä. Ja veikkaus on, että syntyykö kierrettä enemmän vai ei eroa noilla 2 mailla? Sinun ensimmäinen veikkauksesi? Mä veikkaan, että semmoisissa ehkä rauhallisissa lyönneissä, kun lyödään vähän hiljempaa, niin silloin tää tuottaa enemmän kierrettä tää, missä on tää karhennus. Eli itse karhennettu hitaassa lyönnissä? Joo, sit kun ruvetaan lyömään kovempaa palloa, niin mä veikkaan, että ei ole niin paljon merkitystä. Kyllä. Onko jopa negatiivinen vaikutus? Näetkö tämmöistä mahdollista? Koska on noin karkea pinta. Katsotaan, veikkaan, että ei. Mun mielestä ikinä ei voi olla kierrettä liikaa. Joo niin. No mites Alpo? Sinä sanoit jo vähän, että sille pitäisi lähteä pallosta karvat, mutta tuleeko sille sitä kierrettä nyt enemmän? Veikkaukset ennen kuin loppukaneetti vedetään lyöntien jälkeen? No siis kaiken järjen mukaan tällä pitäisi tuottaa enemmän kierrettä, mutta sehän nähdään kohta. Kyllä. Uskotko siihen mahdollisuuteen, että se voi olla jopa huonompi kuin tuo alkuperäinen? Onko edes mahdollista sinun mielestä? No toki tällä mailalla pelaanneena, niin kyllähän mä tuntui taas tuossa kun lämmittelin niin tutulta ja turvalliselta, niin ehkä itse en ole näillä tämmöisillä näin karheilla pelannut ikinä. Joo. Niin voihan se olla, että omaan käteen tuntuu ehkä negatiivistikin. Katsotaan. Kyllä. No siis siksi tätä videota tehdään, saadaan vähän selvyyttä. Ja nyt meillä on viritetty sille, että on tää kaukokamera, mikä kuvaa sitten tonne keskilinjaan nähden tästä suurin piirtein. Sekä meillä on toinen kamera, joka on tuolla toisen lasin takana, kuvaa sitä toista lasia, niin nähdään sieltä, että miten se kierre tulee sieltä. Alpo ja Immo alkaa tuohon lyömään ja videolle otetaan klippejä nyt. Ja katsotaan, mikä on lopullinen tuomio. Onko karhennuksella merkitystä? Näillä mennään, ruvetaan hommiin. Saa mennä. Eli ensin on testissä miehillä Adidaksen Metal Bone 3.2 normaali versio.
Ja nyt on hitaat lyönnit kyseessä ensi alkuun. Tässä kun kommentaattorina voi takana toimia, niin sehän on lyöjillä hirveät paineet, kun ne vetää. No niin, siinä oli hitaat lyönnit normi metal boneilla ja sitten Immo vaihtaa tuohon itse karhennettuun metal boneen, joka on superkarkea. Nyt sitten katsotaan, tuleeko siellä eroa siihen mailaan vai ei. Siinä oli hyvä yksilö videolle katolla. Ja siinä saatiin nyt kuvattua niin kuin metal bonein puoli hitailla lyönneillä. Tuleeko sitten Alpo ottaa hitaat lyönnit Varlenin puolelta? No niin, ja sitten lähtee Varlenin Porecarbon Blackin normiversio sieltä Alpon käsittelyyn. Ja kyseessä hitaammat lyönnit nyt sitten. No niin, ja sitten Alpo vaihtaa sama maila, mutta itse karhennettu spessuversio. Sen verran taustatietoa, kun tulee niitä lyöntejä tuossa, mutta se itse karhennettu mailla, niin sitä vähän on modifioitu, eli siinä on tasapainopistettä vähän tuotu alaspäin ja diffusorit poistettu, mutta se, että kokonaispaino säilyy samana noissa mailoissa. Nyt nuo mailat, mitkä on karhennettu, niissä molemmissa on lyöntipinta hiottu kokonaan auki alkuperäinen ja sitten veitty tuo NC-vasaralakka pintaan ja yksi kierros ja sen jälkeen toinen kierros, johon tuli eka karhennuskierros, sitten toinen karhennuskierros toisen lakan kanssa. Eli se on käytännössä niissä on 4 kierrosta lakkaa ja se mailan paino nousee yllättävän paljon, niin sitä vähän harjoiteltiin siinä. Ja sieltä tuli, otetaan tähän väliin kun miehet on tossa, niin tämmönen kaukohaastattelu. Huomastako eroa, Alpo, just lyönneenä sillä ja alkuperäisellä versiolla? Oliko mitään eroa hitaassa lyönnissä? Ehkä huomasi sen, että kun lyö hidasta lyöntiä, niin joutuu ehkä vähän kovempaa lyömään, että saa sinne pidemmälle sitä palloa. Okei, eli teho hävisi? Niin, kun se kierre syö varmaan sen vähän sitä vauhtia. No niin, ei. Tää on miksi? Ihan sama. Okei, eli Vaikka yritti lyödä samaa lyöntiä koko ajan, niin sitten kun löi tuolla karhennetulla versiolla, niin joutui kuitenkin lyömään sen saman lyönnin vähän kovempaa, että sen sai sinne samaan paikkaan sen pallon. Et varmaan se karhennus syö sitä tehoa siitä, kun siihen tulee vaan sitä kierrettä, eikä niinkään se osuma ei ole niin paksu. aika mielenkiintoinen yksityiskohta. Noniin, otetaanko tehoa sitten lisää lyöntiä? Joo, lyödään tuolla. Noniin. Ja sitten Varlenin vakiomalli Porecarbon Black 22 ja vähän tehoja lyöntiin, kun vielä Alpo osuu tuonne lasiin. Mies sen pelaa tuolla mailalla, niin se on sille helppo työkalu totta kai. Ja siinä oli 10 lyöntiä vakiomallilla ja sitten siirrytään tuohon Super Sandy Editioniin. Rytmi pitää löytää vähän eri tasapainon nähen.
on hyvänäköistä lyöntiä videolle analysoija. No niin, kierros 2 tälleen kaukohaastattelussa. Tuliko eroa sinun silmiin? Mitä sanot varliudesta? Ainakin pölähti pallot aika paljon tuossa aina joka lyönnin jälkeen. Joo, ite yritin, että se niinku kaukaa katsoa, että näytti, että se olisi tuonne ulomas tullut pallot. Ehkä vähän se, niin, silleen pitemmälle ehkä. Saa nähdä, miten tuo kamera nyt näyttää, että pitääkö ottaa vielä yhteen klippiin meidän tästä pätkää, että siirretään kamera tähän, että veittää sitä lyöntiä. Se tuli tosi pitkälle versus se, että kun veit sitten tuolla vakiomailalla, niin ne tuntui, että ne jäi tuohon niinku immon tasalle, mutta sitten tuon jälkimmäisellä tuolla verkon puolella meni pallo. Oliko sulla mikä fiilis? Ape-lyönnit näytti siis ihan samalla. Omista lyönneistä en nyt tiedä. Omat lyönnit tuntui, että jäi vähän lyhyemmäksi tuolla karhennetulla. Vähän ehkä liikaa himmoa. Pikkusen voidaan ehkä nostaa tehoa. Eikä Apekin samaa mieltä, Immo ehkä vähän turhaa säästeli. Vaikka ollaan videolla, niin lyökää rennommin ja tehokkaammin vasta, jos tarve tulee. Niin. No. Mutta siirretäänkö kamerakulma, otetaan vielä vähän pätkää tosta. Niin... Ja lyö kovempaa. Lyö kovempaa, yes. No niin, ja sitten lähtee kikin puolelta. Ei, sit otetaan kikki sieltä vuoroon ja lähdetään Metalbond 3.2 vakiomallilla liikenteeseen. Ja näähän on koppapallot, että nää ei olisi kaikkein parhaat nyt tähän toimintaan. Se oli vakiomalli. Immo Laukkosen näyttää. Sitten otetaan vähän karhennettua mailaa. Eli Adidaksen karhennettu versio. Tässä itse kamerakulmaa analysoimassa, niin kamalaa eroa ei ole, mutta kyllä se lievä ero voisi olla jopa. Joo, otetaan tästä Immolta kommentit ennen kuin otetaan Alpo-lyöntivuoroa. Huomasitko ero? Ehkä tuntui siltä taas tuossa karhennetulla mailalla, että ei lähde niin kovaa se pallo, mutta kierre ehkä kasvaa. Joo, siis minä yritin nyt seurata... Vika vaikka mikä meni aika keskelle. Niin silti se lasia, niin se meni silti yli. No sitä minäkin yritin nyt seurata noissa lyönneistä lähinnä, että minne asti se pallo kiertää. No ei mitään, Alpo kehiin sieltä ja Varlianin Power Carbon Black 22. Vakiomalli. Ei oo Alpolan turbomalli, vaan vakiomalli. Siinä oli vakiomalli ja sitten tempastaan sieltä Super Sandy Editioni, joka Alpoa aina hymyilyttää. Se lähti kyllä keskeltä ja ihan laittaa. Keskeltä melkein laittaa. Sieltä yli. Se oli vähän semmoinen reunaosuma. Se meni pitkälle. Vähän palloa eestä ja
Sitten tulehan Alpo tänne päin sieltä. No. Saitko eroa? Mulla on kommentti kertoa sit, kun sinä oot sanonut. Siis kyllähän se tuottaa enemmän kertaa. Joo, mä oon samaa mieltä. Nyt molempien kohdalla pakko myöntää, että kun seuras mihin se pallo osuu kentässä ja minne se päätyi tuolla sivulla, niin pidemmälle sivusuunnassa meni pallo karkastulla mailalla. Ootteko samaa mieltä? Kyllä. Nyt saa olla eri mieltä, koska tämähän on täysin niinku, kukahan tätä ei ole ennentäköön tehnyt, niin nyt sitä tässä mietitään. Kyllä. Kyllä. Nyt kysytään näinpä, että onko ero merkittävä? Ei mun mielestä merkittävä, mutta vähän huomaa ehkä se. Et ei se nyt silleen... Ei tosi paljon huomaa. Sitten hommas ehkä siinä kun löydän palloja, niin vihreitä hiutaleita vaan lenteli ympäri, kun löin noilla karhenitulmaa, jolle siitä lähti pallosta aika paljon karvaa. Niistä tulee pörripalloja aika nopeasti. Niin, kyllä. Mitä luulet, pystyykö tästä vetämään loppuyhteenveto? Tarviiko ottaa lisää lyöntejä? Halutaanko lyödä jyrkästä kulmasta yli olevaa palloa? Ehkä vois kokeilla vielä ihan suoraan smässä. No otetaan suoraan smässi. Leikataan vähän pätkää tästä. Ja mitäs Immo nyt laitetaan tässä? Eli flättinä vedätte smässi. Joo, flättilyönti ja linja. Katsotaan Selvä. vähän, että syökö se sitä voimaa toi karhennus. Noniin, siellä on 2 kameraa kuvaa ja miehet paukuttaa. Anna mennä. Se oli nyt Metalbone 3.2 vakio ja sitten karhennettua mailaa. Eli 3.1 tehty karhennettu versio. No niin, siitä sitten kysytään Immolta ensikommentit. Flätti smässi, oliko eroa? En huomannut merkittävää eroa kyllä noissa. Sama homma. Ehkä näkyy vuosikertaviinien ero, että toinen saattaa aavistuksen enemmän tuottaa mailosta voimaa, mutta kierteen puolella niin ei. Niin, ei. Kun meillä lyötetään flättiin, niin ei sinne silleen sitä kierrettä hirveästi olekaan, mutta ei se voimakaan siitä häviä kyllä. Kyllä. Mun mielestä. Noniin, ei mitään. Sitten Alpo ottaa saman setin. Elikkä sieltä Alpolla vuorossa sitten Flätti Smash ja vakio Varlion Born Carbon Black 22. Se oli vakioversio ja sitten otetaan samaan mailla eli Varlion Born Carbon Blackin Super Sandy-versio, joka on itse tehtynä siis. Se meni vähän sivuun. Ja sitten otetaan tuosta Alpolta pikakommentti. Eroa vai ei Flätti Smashin karhennetulla mailalla ja normaalilla? Ei juuri, ei juuri. Olen kyllä samaa mieltä. Kyllä. Ei mitään.